Moi, Herokuusa 64 tässä. Tällä kerralla ei katsota mitään läpipelupelejä, ei katsota mitään peliä läpi, koska suoraan sanottua mulla ei ollut aikaa tehdä mitään peliä, vaikka mä lupasin tässä viime kerralla, että mä tekisin sen Megaman playthroughin ja loppujen lopuksi mä huomasin, että mä tarvin vähän harjoittelua ennen kuin mä voin pelata sen kunnon läpi ja mä en oikein jaksanut harjoitella. Mutta mulla oli jotain muut tekemistä, niin kuin mä varmaan ehdin jo mainita silloinkin. Mä tein sarjakuvaa, jonka mä sain tästä taannoin valmiiksi. Sarjakuva, joka on tämmönen sarjakuva. Nää on nää alkuperäiset tiedostot, jotka löytyy mun tietokoneelta. Nää löytyy netistä tällä hetkellä, että mä näytän kohta linkin, mistä sen löytyy. Ensinnäkin pitää kertoa, että tää ei ole mikään perinteinen sarjakuva, tää on Sprite-sarjakuva. No mitä vittua sillä on tekemistä sen Sprite-juoman kanssa? Tää ei ole mitään tekemistä sen juoman kanssa. Sprite on termi, jota käytetään tällaisiin hahmoihin. Jokainen teistä on pelannut videopelejä, ja te huomaatte miten katsotte tarkkaan, miten hahmo liikkuu ja on niinku animaatio. Siis niinku animoitu hahmo eroaa selkeästi taustasta, joka on pelkkää paikalla oleva juttu. Se, joka liikkuu silleen hyvin animoituna, ne ovat spriteja kaikki. Itse asiassa kaikki spriteit on sellaisia, jotka on koottu esiin tällaisista neliömuotoisista pikseleistä, niin kuin näette tämmöisiä pikseleitä. Huomaatte, kun neliöitä ja koko homma on, että joo. Mä rakensin tämän sarjakuvan, mä väsäsin tämän sarjakuvan tällä Fireworksille, ja Photoshopkin on mainio kans, ja usein otteeseen jengi, joka harrastaa tätä käyttää Paintia, kun ei ole muukaan varaa, mutta se on niitten huoli se. Ja eli siis netissä löytyy paljon Sprite-sarjakuvia, täytyy vaan tietää mistä etsii. Valitettavasti moni tekee huonoja Sprite-sarjakuvia, koska kuka tahansa osaa tehdä Sprite-komikkeihin, se ei ole taidosta kiinni, se on loppujen lopuksi on enemmän taidosta tarinallinen kertomus entä. Koska joka tahansa osaa spriteja, mutta siinä se ongelma on, miksi kaikki tekee jotain Megaman-sarjakuvia ja Sonic-sarjakuvia, koska ne on niin ylikäytetty, ja sen takia mä saan aina huutoa siitä, kun mä käytän näitä kahta. Niin, nämä ovat customi-editoituja spriteja. Näitä ei siis löydy mistään videopeleistä, koska mä oon ite tehnyt ne, mä oon ite väsänyt ne, mä oon ite rakentanut ja mä oon ite värjännyt ne tois sanoen. Näillä kaikilla Paintilla ja sellaisilla ohjelmilla. Mutta kyllä heillä on perushahmot, mistä he ovat, mistä mä oon muokannut heidät. Heidät kummatkin on muokattu Megaman-hahmoista, Megaman 7. Te ette tunne Megaman 7, koska sitä ei ole julkaistu Euroopassa. Ja se oli Super Nintendo-peli jatkossa Megaman 6, joka kyllä julkaistiin Euroopassa. Ja tässä mä oon väsänyt neitä ja kaikkea. Mä itse asiassa aloitin tekemään näitä sarjakuvia joskus lähestulkoon 10 vuotta sitten, ehkä 2004, 2003, 2004. Mulla on ollut näitä sarjakuvia pyörimässä itse omalla saitillani siitä asti, mutta mä en ikinä sanonut tarinaa valmiiksi, koska loppujen lopuksi mä tein huonoa työtä. Mä sain ne näyttämään liian sumuisilta pikselimössöiltä ja mä tiesin, että mä olisin voinut tehdä ne paremmiksi, mutta en mä jaksanut tehdä niitä paremmiksi. Mä halusin rebootata koko storyn. Ja nyt mä lopultakin oon rebootannut koko helvetin storyn. No tässä sitä ollaan nyt. Tarina kertoo 2 kaveruksista, jotka käytännössä lähtevät videopelien maailmaan, joka on sellainen virtuaalimaailma, jonne he joutuvat. Ja se virtuaalimaailma luulen, että se on hänen tekemä, tai ainakin hän rakentaa sen koneen, joka lähettää edes sinne virtuaalimaailmaan. Ideana on, että hän haluaisi luoda vaan sellaisen virtuaalibrowserin, niin kuin Googlen, joka onkin virtuaali, ja kaikki virtual field, ja kaikkea tuosta älykköpuhetta ja sellaista. Tämä toinen on hänen paras kaverinsa, joka on vähän niin kuin tämä päähenkilö. Ja no nämä kummatkin on aika päähenkilö, mutta hän on aika main henkilö ja tämä on hänen paras friendinsä. Ja hän on vitumonen action junkie ja tämä jätkä taas on tommonen kunnon älykkö, joka keksii kaikkea. Nerojätkä. Ja tää sitten kertoo mitä kaikkea tapahtuu heille. Ja siinä ja sitten tulevat tän labraan ja sitten tulee tää valojuttu. Ja sitten ne joutuvat tänne videopelin maailmaan, joka aloittaa tällaisena tyhjyydellä. Troidox on tämän tietokoneen nimi, pitäkää se mielessä. Jos googlatte Troidox, löydätte kaiken, mitä mä oon tehnyt netistä. Ja tässä on toinen osa. Siinä meillä on nämä sarjan 2 sidekickia. Tää on tää sen älykön muijafrendi, joka saa lääkäripyrkiä, tai itse asiassa
kutsui itseään jo tohtoriksi. Ja tää on sitten mukaan eksynyt jäbä, joka, niin, kuten huomaatte, se oikein haluaa olla messissä. Siinä ne miettii, että mitäs sitten tapahtuukaan, ja sitten ne joutuvat, kyllä lähtevät ulos siitä tyhjyydestä, ja tulee vähän riitaa, ja siinä näette vähän taas Mario-pahiksi, ja no siinä on Mario itse, ja tuossa on Simon Belmont Castlevania-sarjasta Mega Man-sarjasta. Tää on siis miltä Mega Man 7 Mega Man näyttää. Siinä huomatte yhdennäköisyyden Johnny Eduardolta, että mä oon luonut hänet Mega Man 7 muodosta. Et tällainen on. Tätä mä oon tehnyt, ja mä tiedän hyvinkin, että tää on fanit. Ne jotka sitten väittää, että mä voin myydä nää sarjakuvat, mä en voi myydä näitä sarjakuvia. Mä oon ihan tehnyt näitä ihan nää fanituksen takia, fanituksen nimessä, asioita ei voi myydä, koska ne on kopio-oikeutettuja nämä kaikkihan nämä omistaa periaatteessa. Mä omistan nämä hahmot heti sen jälkeen, kun mä oon käsin piirtänyt ne totta kai, mutta tää mikään muu näistä mä en voi myydä, joten tää on kaikki vaan fanittamisen nimeen tehty. Mä en pyri hakemaan rahaa tällä. No niin, siinä taisi olla tää meidän sarjakuvan esittely. Troididox, Mers ja Tech. Ei kun Merk ja Tech, mä oon aina sanonut Mers, mutta se on Merk ja Tech, eli palkkasoturi ja teknikko, jotka ovat hyviä frendejä lapsuudestaan ja kaikkea sellaista. Mitäs vielä? Joo, mä olisin kaikkia kommentteja ja suggestioneita haluan heittää. Mulle mä otan ilomielellä vastaan niitä. Ja tämä oli siis introsarjakuva, josta mä aion aloittaa uuden. Siis mä aloin aloittaa sellaisen pääsarjakuva alkaa sitten tästä. Tää on niinku lyhyt introspesiaali. Et koska oikea sarjakuva tulee omaan 10 sivua, maksimissaan 10 tai 12 sivua pitkä. Ja tää on nyt puolet lyhyempi, koska se oli introsarjakuva. Ei tässä oikeastaan muuta ole kuin se, että kaikkia kommentteja, kaikkea mitä haluatte nähdä, kaikkia videopelireferaatteja, valitettavasti mä voin vain ottaa vastaan näitä 8-bittisiä Super Nintendo ja Segan näitä ehdotuksia, koska kuten huomaatte, mä en voi ottaa kolmiulotteisista peleistä vielä mitään juttuja, tai no sen huomaatte graafisista syistä ei voi. Mutta kaikkia suggesteja ja kommentteja on avoin kaikelle. Me tapamme ensi kerralla. Nimeni on Eerokkusu 64, joka kiittää ja kuittaa. Ensi kertaa siis moi!